Hei vaan kaikille oikein mukavaa iltaa. Tervetuloa tähän Sykelitutkimusyhdistyksen järjestämään webinaariin. Minun nimeni on Samuli Kangaslampi, olen psykologian tutkija ja yliopiston lehtori ja yhdistyksen hallituksessa ja isännöin ikään kuin tätä webinaaria nyt tässä tänään. Muutama ihan tekninen asia tässä alkuun, ennen kuin päästämme varsinaiset puhujat ääneen. Tässä tiedossa on tosiaan huomioita, keskustelua, puheenvuoroja kolmen artikkelin pohjalta, jotka on aiemmin ilmoitettukin, liittyy tosiaan tutkijoiden omiin psykedelikokemuksiin ja siihen, onko sellaiset niiden olemassaolo tai puute jollain lailla uhka tai mahdollisuus psykedeleihin liittyvälle tieteelliselle tutkimukselle. Vaikka otsikko on siis tutkijan omat psykedelikokemukset, tänään ei varsinaisesti puhuta tutkijoiden omista psykedelikokemuksista, siis siinä mielessä, että onko niitä jollakulla ollut ja mitä tapahtui, vaan puhutaan siis siitä, että onko tällaisista kokemuksista hyötyä tai haittaa tutkijalle, tutkijan uskottavuudelle, onko niinkuin uhka vai mahdollisuus, eli metodologian tasolla enemmänkin tässä mielessä liikutaan ja myös tieteen popularisoinnin ja tulosten välittämisen tasolla. Tarkoitus on tosiaan, että tässä ensin puhujat puhuvat, ehkä noin tunnin verran, ja sitten sen jälkeen on mahdollisuus esittää kysymyksiä ja kommentteja. Eli jos haluat esittää kysymyksen, niin voit kirjoittaa sen tuonne Q&A-osioon tai chattiin, ja minä sitten sieltä Q&A-osiosta pyydän kysymyksiä kirjoittaneet avaamaan mikrofoninsa ja esittämään sen kysymyksessä, kun on sen aika. Tai jos et halua itse avata mikrofonia ja esittää kysymystä, niin voisi mainita siinä kysymyksesi aiheesta, ja minä voin sen sitten lukea puolestasi. Eli Q&A:han niitä voi kirjoittaa tässä esityksen aikana. Tämä tapahtuma taltioidaan mahdollista myöhempää julkaisua varten. Ja rohkaisemme kaikkia mukana olijoita liittymään yhdistyksen jäseneksi, jos haluatte. Lisätietoa löytyy psyty.fi-osoitteessa, ja meidän voi myös tehdä lahjoituksia osoitteessa psyty.fi/lahjoita. Mutta päästän illan varsinaiset puhujat ääneen. Heistä ensimmäisenä puhuu Anssi Pitkänen. Anssi on viittavalle valmis filosofian maisteri ja myöskin toimii tänä vuonna psykedelitutkimusyhdistyksen puheenjohtajana. Ole hyvä vaan, Anssi. Kiitos, Samuli. Eli ensimmäisenä artikkelina mä avaan teille Matthias Forstmannin ja Kristiina Sagioglown vuonna 2021 kirjoittamaa artikkelia. Ja sen aiheena oli se, että he teki kolme tutkimusta, jossa testattiin, onko tutkijan tunnustamalla psykedeelien käytöllä tai psykedeelisen kulttuurin assosioitumisella vaikutusta koehenkilöiden arvioimaan tutkijan uskottavuuteen tai toisaalta tutkijan tekemän tutkimuksen luotettavuuteen. Ja tässä oli yhteensä mukana 952 ihmistä tässä tutkimuksessa, tosin ihan kaikkia ei kelpuutettu mukaan. Heitä hiukan karsittiin riippuen siitä, että miten he vastasivat ennakkokysymyksiin. Ja tutkimuksen taustaa. Eli psykedeleistä kirjoitetaan nykyisin varsin paljon. Ja vuonna 2019 esimerkiksi Google Newsista löytyi 3000 psykedelejä koskevaa artikkelia, joista noin puolet liittyy psykedelitutkimukseen. Ja vaikka artikkeleiden sävy oli usein positiivinen, on mahdollista, että monella ihmisellä on edelleen psykedelejä koskevia negatiivisia ennakkokäsityksiä, jotka voivat vaikuttaa siihen, nähdäänkö tieteentekijöiden tulokset luotettavina suuren yleisön silmissä. Ja tämä voi olla etenkin silloin vakavasti otettava näkökulma, kun tutkija yhdistetään stereotyyppisiin psykedeelikulttuuriin, sillä tutkijan assosioituminen siihen voisi mahdollisesti vaikuttaa siihen, miten vakavasti hänen tutkimuksensa otetaan. Ja tässä kyseisessä tutkimuksessa pyrittiin tutkimaan tätä mahdollisuutta. Ja psykedeeleihin ja niitä käyttäviin ihmisiin liittyvät stereotyyppiset käsitykset ovat usein negatiivisia, ja niillä on juurensa 1960-luvun sosiaalisessa paniikissa. Esimerkiksi Greenspoon ja Bacalar raportoi siitä, että esimerkiksi vuosikymmenenä 60-70-luvuilla sekä tutkijat että journalistit ikään kuin esitti LSDn käyttäjä tämmöisessä hyvin stereotyyppisessä ja negatiivisessa valossa. Ikään kuin, että tällainen krooninen LSDn käyttäjä puhuu pehmoisesti ja hän on passiivinen ja ei ole aloitteellinen, pelkää läheisyyttä ja on emotionaalisesti kuollut ja näin edelleen, ei oikein selviydy arkielämästä. Ja on mahdollista, että nykyinen massamedia ylläpitää näitä stereotyyppisiä käsityksiä
esimerkiksi psykedeelitutkimusta koskevien artikkeleihin liitetyllä stereotyyppisen psykedeelisellä kuvastolla. Ja on olemassa aika vähän tietoa nykyisellä kentällä tapahtuvasta psykedeelitutkijoiden harrastamasta omakohtaisesta psykedeelien käytöstä, ja tutkijoiden suhtautuminen psykedeelien käyttöön myös vaihtelee. Jotkut tutkijat ajattelevat, että omakohtainen käyttö voi valaista sitä, millaisia tutkimuskysymyksiä kannattaa kysyä. Toiset ajattelevat, että omakohtainen kokemus on tärkeää, jotta psykedeelejä saavia koehenkilöitä kykenee informoimaan niiden vaikutuksesta. Ja sitten toisaalta löytyy myös tutkijoita, jotka näkevät, että psykedeelien omakohtaisen käytön, tai että se käyttö on tutkijan objektiivisuutta harhauttavaa. Ja huomion arvostaa myös se, että monet tutkijat tunnustaa yksityisesti käyttäneensä psykedeelejä, mutta ei halua puhua asiasta julkisesti, minkä he näkevät toisaalta liittyen psykedeelien lailliseen statukseen, mutta myös siihen, miten heidät ja heidän työnsä nähdään yleisön ja tutkijoiden tai tutkimuksen rahoittajien silmissä. Eli on siis kaksi tekijää, jotka voi olla olennaisia tutkijan ja hänen tutkimuksensa uskottavuuden suhteen. Toinen tekijä oli siis omakohtainen psykedeelien käyttö ja toisaalta assosioituminen psykedeeliseen kulttuuriin. Ja tässä ensimmäisessä tutkimuksessa, jonka hän teki, niin oli nimenomaan tarkoituksena testata, että onko tutkijan tunnustamalla psykedeelien käytöllä vaikutusta siihen, miten koehenkilöt arvioivat häntä tutkijana tai sitten toisaalta hänen psykedeeleihin tekemänsä tutkimusta. Ja koehenkilöitä pyydettiin lukemaan sellainen fiktiivinen teksti koskien tutkijaa ja arvioimaan hänen luotettavuuttaan tutkijana sekä hänen tekemänsä tutkimuksen laatua. Lisäksi kartoitettiin, oliko koehenkilön omalla psykedeelien käytöllä vaikutusta tuloksiin. Eli tutkittiin siis sitä, että jos tässä tutkimuksessa mukana olevilla ihmisillä oli omaa psykedeelien käyttöä, niin vaikuttiko se siihen, että miten he arvioivat tätä kuvitteellista tutkijaa. Ja ne tekstit oli sen kaltaisia, että vaikkapa professori Miller oli saanut lääketieteen tutkinnon tästä ja tästä yliopistosta, ja hän on tässä ja tässä apulaisprofessorina. Ja hän tutkii tällä hetkellä ammatikseen LSD:tä tai psilosybiinia ja niiden tehokkuutta mielenterveyshäiriöiden, kuten masennuksen ja posttraumaattisen stressihäiriön hoitoon. Ja vaikka tästä on parhaillaan aika vähän tutkimusta, niin hänen tutkimustuloksensa vaikuttavat lupaavilta. Ja näin edelleen. Ja sitten tässä tekstissä sanottiin, tai siinä oli kaksi erilaista tekstiä, että toiset koehenkilöt sai tekstin, jossa luki, että tämä professori on, että hänellä on omaa ekstensiivistä kokemusta psykedeelien käytöstä, tai sitten, että hänellä ei tällaista kokemusta ole. Eli nämä oli niin kuin nämä koetilanteet. Ja ne tulokset, mitä saatiin, oli seuraavanlaiset. Eli kokeeseen osallistujat arvioi tutkijan vähemmän ammattimaiseksi ja puolueettomaksi, mikäli hän oli omakohtaisesti käyttänyt psykedeelejä. Ja osallistujat, joilla oli omia kokemuksia psykedeeleistä, suhtautuvat tutkijan rehellisyyteen tässä mielessä positiivisemmin kuin ne koehenkilöt, joilla ei ollut vastaavia kokemuksia. Kuitenkin kummallakin ryhmällä koehenkilöitä oli negatiivisempi suhtautuminen tutkijaan, jolla oli omia kokemuksia psykedeeleistä. Ja tässä on huomionarvoista se, että koehenkilöt ei kuitenkaan arvioinut tutkijan saamia tuloksia epäluotettavaksi, vaikka tämä olisikin myöntänyt käyttäneensä psykedeelejä. Eli vaikuttaa siltä, että nämä koehenkilöt arvioivat sen tutkijan uskottavuuden ja hänen tulostensa uskottavuuden vähän eri kriteereillä. Eli vaikka tutkijan uskottavuus väheni, niin hänen tutkimuksensa laatuun ei kuitenkaan nähty sillä perusteella vähempiarvoisena. Ja sitten tämän artikkelin kirjoittajat toisti tämän tutkimuksen pienillä variaatioilla, mutta se oli perustavassa muodossaan sama kuin ensimmäinen koe. Eli he halusivat vähän varmentaa sitä, että pitääkö nämä tulokset, mitä saatiin paikkansa. Ja tämä toinen tutkimus toteutettiin hiukan suuremmalla koehenkilömäärällä, ja lisäksi tällä kertaa koehenkilöitä pyydettiin arvioimaan ensin tulosten luotettavuutta ja vasta sitten tutkijan ammattimaisuutta ja uskottavuutta, jotta varmistetaan, ettei kysymysten esittämisjärjestyksellä ole vaikutusta tuloksiin. Ja fiktiivisistä teksteistä tehtiin myös hienostuneempia, ja tällä kertaa tutkija, jolla ei ollut psykedeelikokemuksia, osallistui kuitenkin psykedeellisiin sessioihin, seremonioihin ja muuhun sellaiseen, ja puhui avoimesti näistä kokemuksista tuttaville ja kollegoilleen, kuitenkin nauttimatta itse psykedeeliä. Ja koehenkilöitä pyydettiin arvioimaan tutkijaa neljällä mittarilla. Nämä oli ammattimainen, uskottava, puolueeton, pinoutunut ja hänen tutkimustaan myös neljällä mittarilla, jotka oli tosi virheellinen, tärkeä ja merkityksellinen.
Ja näitä pyydettiin arvioimaan asteikolla 1-7. Eli mä kerron ihan, että saa jonkinlaista kuvaa siitä, että mitä näitä ihmisiltä on oikeastaan kysytty. Ja toisen tutkimuksen tulokset oli samat kuin ensimmäisenkin. Eli ne koehenkilöt, tai jos tämä fiktiivinen tutkija oli ikään kuin koehenkilöiden silmissä käyttänyt psykedeelejä, niin hänen luotettavuuden tutkijana kärsi tästä, mutta hänen tutkimuksensa laatua ei kuitenkaan arvioitu negatiivisemmin. Ja sitten mä menen tähän kolmanteen tutkimukseen, jonka tämän artikkelin kirjoittajat teki. Ja tämä ero näistä kahdesta edellisestä silleen, että tämän tarkoituksen oli tutkia nimenomaan assosiaatiota psykedeellisen kulttuurin ja mikä sen vaikutus olisi näihin tutkimustuloksiin. Ja tähän kokeeseen valittiin 502 koehenkilöstä 353, jotka läpäsivät alustavan seulan, jossa testattiin koehenkilöiden huomiokykyä, koska tämä kolmas koe vaati koehenkilöiltä hiukan suurempaa huomiokapasiteettia, että se voisi onnistua. Ja tällä kertaa osallistujat sai hiukan yksityiskohtaisempaa tietoa siitä konferenssista, johon tämä keksitty tutkija osallistui. Ja osallistujille näytettiin kuvia konferenssitiloista ja saivat tietoa konferenssipäivän aktiviteeteista. Ja yhdessä koetilanteessa osallistujat saivat nähdä tilavan hallin valoinstallaatioineen, ja he saivat tietää, että konferenssipäivään kuuluu shamaanin rumpumatka, ryhmämeditaatio, vierailu psykedeellisen taiteen näyttelyssä sekä konferenssipäivällinen, jonka aikana istuttiin ja syötiin lattialla. Ja toiselle ryhmälle koehenkilöitä näytettiin ihan tavallinen luentosali, ja he saivat tietää, että konferenssipäivään kuului matka läheiseen panimoon, 5 kilometrin juoksulenkki, postmodernin taiteen näyttely sekä konferenssipäivällinen, jonka aikana istuttiin tavainomaisesti pöydissä. Eli tässä ensimmäisessä koetilanteessa on selkeitä tuommoisia assosiaatioita psykedeelikulttuuriin liittyvään tuollaiseen kuvastoon, niin kuin shamanistisiin rumpumatkoihin ja meditaatioon yms. Ja sitten taas toisella ryhmällä koehenkilöitä, niin ei ollut ikään kuin mitään semmoista tavallisesta poikkeavaa, mitä ei voisi ihan kaikenlaisissa konferenssipäivissä olla. Eli kokeessa testattiin siis psykedeelisen kulttuurin assosioitumisen vaikutusta tutkijan tekemän tutkimuksen laatuun, siis koehenkilöiden silmissä, sekä siihen, miten arvokkaaksi koehenkilöt näkevät psykedeelien tutkimuksen kliinisissä ja ei-kliinisissä konteksteissa. Ja tässä kolmannessa kokeessa saatiin seuraavia tuloksia. Eli koehenkilöt arvioi tutkijan tekemän tutkimuksen epäluotettavammaksi, kun tutkija assosioitui psykedeelliseen kulttuuriin. Ja assosiaatiolla ei kuitenkaan ollut vaikutusta siihen, miten arvokkaaksi koehenkilöt näkevät psykedeellisen tutkimuksen kliinisissä ja ei-kliinisissä konteksteissa. Eli tämä tarkoittaa siis sitä, että vaikka tämän kyseisen tutkijan tutkimus nähtiin epäluotettavampana tämän assosiaation myötä, niin se ei kuitenkaan yleistynyt siihen, että psykedeelien tutkimus itsessään olisi jotenkin epäluotettavaa. Ja lisäksi kuitenkin vain koehenkilöt, joilla ei ollut omia kokemuksia psykedeeleistä, niin koki tutkijan assosioitumisen psykedeelliseen kulttuuriin ja hänen tutkimuksensa luotettavuuteen negatiivisesti vaikuttavana tekijänä. Eli toisin sanoen, jos koehenkilöllä oli omia kokemuksia psykedeeleistä, niin se, että tutkija assosioitui psykedeelliseen kulttuuriin, niin ei vaikuttanut siihen, että pidettiinkö tätä tutkijaa luotettavana tai hänen tutkimusta, tutkimuksen laatua pätevänä. Eli vielä kerron nämä kaikkien kolmen kokeen tulokset kiteytetyssä muodossa. Eli tutkimuksissa 1 ja 2 havaittiin, että tutkijan tunnustamalla omakohtaisella psykedeelien käytöllä on vaikutusta siihen, miten luotettavaksi tieteentekijäksi hänet arvioidaan. Tällä ei kuitenkaan ollut vaikutusta siihen, pidetäänkö hänen tekemänsä tutkimusta laadukkaana, eikä myöskään vaikutusta siihen, kuinka paljon merkitystä tai arvoa hänen tutkimustuloksilleen annettiin. Näyttää siis siltä, että arviot tutkijan henkilökohtaisesta uskottavuudesta eivät välttämättä yleisty hänen tekemänsä tutkimukseen. Tutkimuksessa 3 kuitenkin huomattiin, että tutkijan assosioituminen psykedeelliseen kulttuuriin vaikuttaa koehenkilöiden silmissä myös tutkijan tulosten laatuun negatiivisesti. Kiinnostavaa on, että koehenkilöiden oma psykedeelien käyttö oli merkittävä tekijä sen kannalta, vaikuttiko psykedeelliseen kulttuurin assosioituminen koehenkilön mielestä tutkijan luotettavuuteen. Sitten hiukan keskustelua näistä tuloksista. Eli voidaan kysyä siitä, että mikä voisi selittää nämä tulokset ja mikä näiden tulosten merkitys oikeastaan on. Ja kirjoittajat vastaavat tähän seuraavan kaltaisella tavalla. Eli yleisesti ottaen tieteentekijöitä arvioidaan heidän
osaamisensa ja luotettavuutensa perusteella. Ja psykedeelikokemusten voisi nähdä lisäävän tieteentekijän tietoa ja sitä kautta vahvistavan hänen osaamistaan yleisön silmissä, mutta tällä hetkellä näin ei kuitenkaan näytä olevan. Ja psykedeeliä käyttävä tieteentekijä voidaan nähdä epäluotettavana, sillä hänen voi katsoa yrittävän vaikuttaa ihmisten mielipiteeseen tutkimuksellaan sen sijaan, että hän keräisi objektiivisesti tietoa. Eli hänellä voi siis nähdä tällaisen henkilökohtaisen agendan, joka ajaa hänen tutkimustaan ja kommunikaatiotaan aiheesta. Ja samoin laiton toiminta voidaan nähdä tutkijan luotettavuutta vähentävänä. On myös mahdollista, että ihmiset näkevät hänet yltiöpäisen hengellisenä, mikä rikkoo odotuksia siitä, millainen tieteentekijän pitäisi olla. Eli on yleistä, että psykedeelejä käyttävät ihmiset puhuu kokemuksestaan jonkinlaisella hengellisellä tai muulla vastaavalla kielellä, mikä saattaa rikkoa odotuksia sen suhteen, miten tieteentekijät puhuu. Ja lisäksi ihmisillä voi olla ennakkokäsityksiä psykedeeleistä. Esimerkiksi kirjoittajat sanoo, että vain mieleltään häiriintyneet ihmiset käyttää niitä, tai että psykedeelit johtavat varmasti ennen pitkään mielen häiriintymiseen. Ja kirjoittajat sanoo, että tämän tutkimuksen valossa on suositeltavaa, että tutkijat eivät käytä sellaista kieltä tai kuvastoa esitellessään psykedeeleistä tehtyä tutkimusta, joka voisi aktivoida yleisön vanhoja stereotyyppisiä käsityksiä psykedeeleistä ja niiden käyttäjistä. Uuden tutkimuksen tehtävänä ei ole vain uuden tiedon saaminen, vaan myös vanhojen stereotypioiden rikkominen. Ja tieteellisen kommunikoinnin voi nähdä osana tieteen tekoa, ja psykedeelitutkijoiden kannattaisi kiinnittää siihen erityistä huomiota. Siinä tämän artikkelin olennaisimmat pointit. Ja mä avaan teille vielä yhden toisenkin artikkelin samasta aiheesta, joka liittyy samankaltaiseen tai tähän samaan teemaan hiukan erilaisesta tulokulmasta. Ja tämä on Kios, Schwartz ja Lewis kirjoittanut tämän artikkelin vuonna 2022. Ja tämän nimi on Should We Be Leery of Being Leery? Concerns about psychedelic use by psychedelic researchers. Ja tämän aiheena on se, että, tai ensin mä ehkä hiukan kontekstuaalisen, sitten mä kerron tarkasti, että mikä tämä aihe oikeastaan on. Eli, no, psykedeellinen tutkimus kehittyy tällä hetkellä hyvin nopeasti, siitä huolimatta, että on erilaisia laillisia esteitä siihen, sekä myöskin kysymyksiä kokeiden asianmukaisesta suunnittelusta, niin kuin riittävästä sokkoutuksesta, sekä liiallisesta sellaisten ihmisten edustuksesta näissä kokeissa, joissa koehenkilöt on jo valmiiksi käyttänyt psykedeelejä. Sekä myöskin pitää ottaa huomioon se, että myös tutkijoilla on omia kokemuksia psykedeeleistä, jotka niin kuin, tai näillä tutkijoilla, jotka tarjoaa psykedeeliavusteista terapiaa, niin on siinä kontekstissa yleistä, että näillä kliinikoilla on omaa kokemusta psykedeeleistä. Ja tämän ikään kuin artikkelin tehtävänä on hiukan tutkia sitä mahdollisuutta, että tämä psykedeelien omakohtainen käyttö voi suoraan ja positiivisesti vaikuttaa tutkijoiden innokkuuteen suhteessa psykedeeleihin. Ja se nostaa kysymyksiä vinoomien mahdollisuudesta sekä tieteellisestä integriteetistä, eli voisi sanoa rehellisyydestä. Ja lisäksi kirjoittajat avaa hiukan muutamia käytännöllisiä strategioita sen suhteen, että miten tällaista intressissä olevaa konfliktia voisi hiukan avata tai ratkaista. Eli nämä tutkijat on huolissaan siitä mahdollisuudesta, että psykedeelien käyttö johtaisi tämmöiseen, mitä he kutsuvat liialliseksi innostukseksi. Eli psykedeelit voi muuttaa ihmisten arvoja, ja ne saattaa saada psykedeelit tai psykedeelitutkimuksen näyttämään tärkeämmältä kuin mitä data oikeastaan sanoo. Ja että se innostus ei niinkään liittyisi niihin tuloksiin, mitä on saatu, vaan siihen, että psykedeelit kykenevät lisäämään ihmisten innokkuutta tai motivaatiota psykofarmakologisesti. Eli niin, että tämä innostus, mikä tutkijoilla on, niin ei olisikaan peräisin siitä, että data on niin hyvää, vaan se on peräisin siitä, että he on käyttänyt psykedeelejä, joka on psykofarmakologisesti nostanut heidän innokkuuttaan suhteessa tähän aiheeseen. Tämä on niin kuin tämän artikkelin se ydinpointti. Ja he myös jakaa kolme, tai jatkaa tätä kolmella muulla pointilla, jotka mä avaan seuraavaksi. Eli ensimmäiseksi kirjoittajat ei ole ainakaan tietoisia siitä, että tästä aiheesta olisi tehty aikaisempaa formaalia tutkimusta.
ja kuitenkin näyttää heillä siltä, että suurin osa psykedeelitutkijoista sekä niistä, jotka tarjoavat psykedeellisiä hoitomuotoja, niin on kuitenkin niitä käyttänyt psykedeelejä. Eli he kokevat, että tämä on alitutkittu aihe. Ja lisäksi on huolissaan siitä, että tämä psykedeelien käyttö voisi siis itsessään johtaa objektiivisuuden katoamisen suhteessa psykedeeleihin. Ja on monenlaisia tapoja, miten tämä voi tapahtua. Ja on ihan tosi luonnollista, että jos ihmisellä on itsellään vaikka hyvin positiivinen kokemus psykedeeleistä, niin hän haluaisi auttaa toisia ihmisiä saamaan tämmöisen kokemuksen myös. Mutta huolestuttavampaa on se ajatus tässä taustalla, että onko mahdollista, että psykedeelit voi johtaa tällaiseen psykofarmakologisesti johdettuun innostumiseen, joka sitten taas vie sitä objektiivisuutta vähän erilaisella tavalla. Ja näistä mekanismeista, miten tämä voisi tapahtua, niin me ei ihan vielä ymmärretä näistä, ja ne on parhaillaan keskustelun aiheena. Esimerkiksi psykedeelit näyttäisi lisäävän suggestiivisuutta ja subjektiivista oivallusta, eli tämmöistä kokemusta siitä, että ihminen oivaltaa jotakin, riippumatta siitä, että kuinka hyvin tämä oivallus vastaa välttämättä tosiasioita. Ja lisäksi myöskin tämmöistä ihmisen itselleen attribuoimaa luovuutta, eli sitä, että ihmiset ainakin kokee itsensä luovemmiksi, ja sekä vahvistaa myös merkitysattribuutioita, eli sitä, että kuinka merkityksellistä jokin on. Ja usein kun ihmiset osallistuvat näihin kliinisiin psykedeelitutkimuksiin, niin he arvioivat kokemuksensa yhdeksi kaikista merkityksellisimmiksi kokemuksista heidän elämästä, joka on samalla tasolla kuin esimerkiksi naimisiin meneminen tai lapsen syntymä. Eli kun ajattelee sitä, että nämä kaikki tekijät yhdessä, niin ei ole välttämättä mitenkään mahdotonta, etteikö toi saattaisi kanavoitua sen kaltaiseen innostukseen, jossa kaikki ei kenties johdukaan siitä, että se data on ollut niin hyvää. Eli tämä ajatus taas taustalla on siis se, että vaikka tämä innokkuus psykedeelejä kohtaan olisi suhteessa niiden terapeuttiseen potentiaaliin, niin sitä voi silti ajatella, että se on liiallista siinä mielessä, että mikäli se ei ole peräisin se innostus siitä tutkimuksen laadusta, vaan se on peräisin siitä psykofarmakologiasta, niin silloin se ei ole ikään kuin perusteltua innokkuutta. Ja tämä saattaa johtaa silloin esimerkiksi siihen, että tämä innokkuus ei vastaa sitä ikään kuin jatkuvasti kehittyvää tieteellistä kuvaa, joka me psykedeeleistä saadaan. Eli että jos sitten tuleekin huonompia tuloksia, niin se ei välttämättä päivity se innostus. Ja sitten kolmanneksi, niin psykedeelien varhainen historia näyttäisi kanssa osoittavan siihen suuntaan, ainakin epäsuorasti, että tämmöisiä innostusta generoivia farmakologisia tekijöitä on ihan todella olemassa. Ja nämä varhaiset yritykset ikään kuin tutkii psykedeelejä, niin niissä hyvin helposti hämmentyy nämä rajat tieteen teon ja henkisyyden välillä ja tieteen tekijän ja sitten näiden koehenkilöiden välillä. Ja esimerkiksi tutkijoita, kuten Timothy Leary, hyvin laajasti kritisoitiin siitä, että koehenkilöitä paineistettiin epäreilulla tavalla ja hylättiin tieteellisten metodologioiden periaatetta tutkimuksessa, eli ei tehty tutkimusta parhailla mahdollisilla standardeilla, mitä oltaisiin voitu käyttää. Ja ylipäätään lähestyttiin tätä kenttää semmoisella kvasi-uskonnollisella innokkuudella, sen sijaan kuin varovaisella skeptisismillä. Ja monet näistä varhaisista tutkijoista itse käytti psykedeelejä aika paljonkin. Ja usein myös puhui kokemuksestaan julkisesti, mikä ainakin herättää kysymyksiä siitä, että mikä osuus tai kuinka voimakkaasti psykedeelit on vaikuttanut heidän objektiivisuuteen. Ja vaikka nämä voimakkaat kokemukset psykedeeleihin liittyen saattaisi ikään kuin oikeuttaa tai olla oikeutettu jonkinlaisissa henkisissä tarkoituksissa tai liittyen jonkinlaiseen henkilökohtaiseen kasvuun, niin tätä ei kumminkaan tulisi yleistää siihen, että näillä voidaan hyvin hoitaa esimerkiksi psykiatrisia häiriöitä, että siinä on kyse sitten ihan eri asioista. Ja tämän artikkelin kirjoittajat tekee myös muutamia huomioita käytäntöön liittyen, eli miten tätä asiaa voisi lähestyä niin, että tämmöinen vinoumien riski minimoituu.
niin yksi on se, että me tarvittaisiin enemmän informaatiota tästä asiasta. Eli me voitaisiin alkaa katalogisoimaan tutkijoiden omia kokemuksia ja dokumentoida heidän asennettaan psykedeleihin siihen, miten nämä asenteet on kehittynyt, sekä korreloida heidän kokemuksiaan ja näkemyksiään siinä, että minkälaisia tuloksia he saavat. Eli toisin sanoen, että saako ihmiset, joilla on psykedeleistä tosi suuria ja hyviä käsityksiä, niin vaikuttaako se niin, että he saavat myös positiivisempia tuloksia. Mutta nämä kirjoittajat kuitenkin huomauttavat, että nämä tutkimukset pitäisi tehdä sellaisella tasolla, joka säilyttää tutkijoiden anonymiteetin ja ei myöskään ikään kuin aseta tutkijoita, joilla varmasti on hyvät intentiot, niin tämmöisten lainsäädännöllisten ja akateemisten kurinpalautusten tai muiden ikävien seuraamusten tai saata heitä semmoiseen tilanteeseen. Toiseksi on oleellista huomauttaa, että vaikka psykedeelit itsessään ei tekisi näitä tutkijoita liiallisen innostuneiksi tässä mielessä, kuin miten siitä tässä artikkelissa on puhuttu, niin se saattaisi silti uhata psykedeelitutkimusta, jos julkisuudessa syntyy sellainen kuva, tai etenkin jos erilaiset rahoitusinstituutiot tai lainsäätäjät tai muut tämmöiset oleelliset elimet tässä asiassa, niin alkaa uskoa niin, että nämä kokemukset on kuitenkin binooman lähde. Ja on ihan totta, että semmoinen, että voidaan nähdä tälle mahdollisuus, niin se ei ole kuitenkaan tietenkään sama, että nämä tutkijat on vinoutuneita, mutta kuitenkin se pitäisi ottaa vakavasti, että tässä on tällainen riski, että tämä tutkimus tullaan näkemään vinoutuneena, ja silloin tulisi olemaan seurauksia silloin psykedeelitutkimuksen tulevaisuudelle. Vielä ihan muutama pointti. Joo. Eli nämä artikkelin kirjoittajat huomauttaa vielä, että heidän mielestään psykedeelitutkijoiden kannattaisi panostaa siihen, että heidän tieteellisissä tiimeissä on myös ihmisiä mukana, jotka ei ole käyttänyt psykedeelejä, ja että näillä yksilöillä olisi jonkinlainen rooli ikään kuin tarkastella tätä työtä, vähän niin kuin valvoa, mihin se on menossa, etenkin tämmöisen data-analyysin rehellisyyden näkökulmasta. Mutta tällainen tilanne edellyttää toki sitä, että on mahdollisuus olla avoin siitä, että näitä psykedeelejä ei henkilökohtaisesti käytä tai että niitä käyttää sekä tämmöisen tutkimustiimin sisällä ja ulkopuolella. Ja tämän kaltainen politiikka kyllä vaatisi tosi selkeitä linjauksia sille, että mitä näistä asioista puhutaan. Ja sen tulisi jollakin tavalla myös rohkaista tällaiseen asioiden rehelliseen raportointiin ja vähentää mahdollisimman paljon pelkoa mistään seuraamuksista. Ja viimeisenä asiana niin tämän artikkelin kirjoittajat huomauttaa siitä, että koehenkilöiden hyvinvointi ja tieteen integriteetti ei ole heidän ainoita huolenaiheita, vaan he ajattelevat, että jopa kaikista konservatiivisimmallakin arvioilla niin psykedeelit näyttää vähintäänkin suurta tämmöistä potentiaalia siihen, että niillä voidaan hoitaa erilaisia tiloja psykiatrian sekä ulko- että sisäpuolella. Ja heidän mielestään olisi äärimmäisen ikävää, jos sarja jonkinlaisia virheitä, joista ihan varmasti tulisi todella julkisia hyvin nopeasti, niin tulisi johtamaan siihen, että tämä tutkimusohjelma, joka jo kerran aikaisemmin on joutunut raiteiltaan huono julkisuuden vuoksi, niin että se tapahtuisi uudestaan toisessa muodossa, niin pitämällä huolta tämmöistä asioista me voidaan varmistaa, että mikäli tässä tutkimusohjelmassa on hyvää potentiaalia, niin se ei jää täyttämättä sen takia, että tutkijoiden omat vinoumat tulee liioksi siihen tiellä. Joo, kiitos teille kuuntelusta. Mä annan seuraavaksi tilaa Ailalle. Kiitos. Kiitos Anssi. Tosiaan tänne on tullutkin jo hyviä kysymyksiä ja kommentteja, mutta tehdään niin, että mennään niihin tämän seuraavan jälkeen, joten myöskin tutkimusyhdistyksen hallituksen jäseni varapuheenjohtaja, filosofian tohtori, kulttuurin antropologi Aila Mustamo vielä avaa yhtä kolmatta artikkelia, jossa puhutaan tästä aihepiiristä tai sanotaan positionaalisuudesta ja omien kokemusten suhteesta vähän laajemmin. Ole hyvä, Aila. Kiitos.
Tosiaan tämä minun esittelemä artikkeli on tämmöisen sosiologi Louis Falksin kirjoittama Moving Beyond Shopping List Positionality. Ja tämä ei nyt suoranaisesti käsittele psykedelitutkimusta. Tämä aihe on vielä kulttuurin tutkimuksessa niin uusi, että tästä ei nyt hirveästi ole kirjoitettu tästä näkökulmasta. Mutta tämä käsittelee tämmöistä kulttuurin tutkimuksessa ja antropologiassa ja nykyään myös sosiologiassa aika yleistä näkemystä siitä, miten näitä tutkijan omia kokemuksia ja tämmöisiä taustatekijöitä pitäisi tutkimuksessa käsitellä. Mä oon tosiaan itse antropologikoulutukselta, ja tämä nyt on sosiologian alalla tämä artikkeli, mutta sinänsä tässä etnografista menetelmää käytetty, joka on nimenomaan antropologiassa kehitelty tutkimusmenetelmä, ja siinä nyt ei silleen ole kauheasti eroa, että tämä artikkeli nyt on enimmäksi sillä sosiologiaa, mutta mä nyt puhun antropologian näkökulmasta, ja mä näen, että tässä ei ole semmoista merkittävää eroa teidän kahden tieteenalan välillä. Tosiaan mä en nyt rupea pitämään tässä mitään oppihistoriallista luentoa, mutta sanon ihan muutaman sanan, koska täällä varmaan on toiselta tieteenalalta olevia ihmisiä, joille tämä koko asetelma on pikkusen vieras. Mutta jos ajattelee jotakin tieteellisen antropologian alkuun tuolta 1900-luvun ihan alusta, niin silloin tietenkin jouduttiin jo semmoiseen tilanteeseen, missä piti löytää vastauksia semmoisiin kysymyksiin, että millä tavalla me pystytään ymmärtämään semmoisia ihmisiä, joiden kokemusmaailma on hyvin erilainen kuin mikä meillä on. Ja pystytäänkö me ylipäätään ymmärtämään semmoisia ihmisiä, varsinkin silloin kolonisaation aikana. Ja tosiaan nämä tutkimuskohteet tuli tämmöisistä hyvin, hyvin erilaisista kulttuureista, tämmöisistä pienistä paikalliskulttuureista, ja tutkijat oli tämmöisiä eurooppalaisen tai amerikkalaisen yliopiston järjestelmän kasvattamia keskiluokkaisia, yleensä valkoihoisia. Mutta sitten esimerkiksi heti alusta asti huomattiin, että esimerkiksi naisia pitää olla tutkijana sen takia, että koska miehillä ei välttämättä ole pääsyä sinne naisten kulttuuriin. No niin, tämä tosiaan oli jo silloin ihan 1900-luvun alussa, mutta sitten uusi käänne tässä tuli siinä vaiheessa, kun 1980-luvulla toisaalta tuli tämä alkuperäiskansojen ihmisoikeusliike nousi hyvin vahvasti ja samaan aikaan vaikutti tämmöinen postmodernistinen tieteen kritiikki, jossa kysyttiin sitä, että miten tämä tieteellinen tieto ylipäätään muodostuu. Niin siitä alkaen sitten tästä on tullut hyvin keskeinen kysymys tämmöisessä etnografisessa tutkimuksessa, että kuka se tutkija on oikein henkilönä, mikä hänen kokemusmaailmansa on, miten se vaikuttaa siihen tutkimuksen tekoon ja millä tavalla se tieto oikeastaan muodostuu siinä prosessissa. Ja nyt tämä Falksin artikkeli, mä valitsin tämän sen takia, koska tämä on tosi tosi konkreettinen ja semmoinen selkeä. Mun nähäkseni tämä nyt oli sillä avoimesti saatavana, että tätä nyt pääsee jokainen, joka on kiinnostunut tästä aiheesta, niin lukemaan myös itse. Tämä menee hyvin konkreettisesti ja semmoisella hyvin käytännönläheisellä tasolla siihen, että millä tavalla tämä positiointi, eli siis sen pohtiminen, että mikä on tämän tutkijan suhde tähän tutkimuskohteeseen, miten se oikeastaan käytännössä tapahtuu, kun tehdään etnografista kenttätyötä. Tätä luultavasti pystyy soveltamaan myöskin muunlaiseen laadulliseen tutkimukseen. Mutta niin kuin näitä kysymyksiä on tosiaan se, että miten se tiedon muodostumisprosessi ylipäätään tapahtuu, kuinka paljon se tutkijan tausta vaikuttaa siihen sitten. Ja toisaalta tässä, kun tässä kuitenkin tehdään työtä ihmisten kanssa, niin siinä on myöskin se semmoinen, että mitä ne tutkittavat henkilöt ajattelee sitä tutkijasta. Tämä olisi vähän ehkä semmoinen näkökulma, mistä olisin näistä kahdesta ensimmäisestä myöskin kaivannut, että esimerkiksi psykologian tai lääketieteen alan tutkimuksessa, onko siinä pohdittu ollenkaan sitä, että miten ne tutkimushenkilöt näkee sen tutkijan ja miten nämä taustatekijät tähän vaikuttaa. Sitten tietenkin kysymykset on semmoisia, että minkälaisia on ne valtasuhteet, missä se tieto syntyy. Ja tosiaan tämä Foix itse kertoo, että hän on englantilainen työväenluokkaisesta perheestä, aika köyhästä perheestä lähtöisin, kuitenkin päätynyt yliopistouralle. Ja hän on kokenut vähän semmoista, tavallaan niin kuin semmoista, että hän ei oikein kuulu mihinkään sitten siinä, että hän on niin kuin koulutetumpi ja tavallaan paremmassa asemassa kuin ne useimmat ihmiset siltä hänen niin kuin perhetausta ympäristöstä. Ja toisaalta hän on niin kuin tämmöisessä hyvin vahvasti luokkayhteiskunnassa sitten myöskin työväenluokkainen tausta tuo hänelle semmoisen vierauden sitten tähän tämmöiseen akateemiseen kulttuuriin ja siihen yhteisöön. Mutta sitten hänen tämä tutkimuskohe, mitä hän tässä artikkelissa kuvaa, niin on tämmöisessä Etelä-Walesissa sijaitseva tämmöinen kylä, jolla on nyt tässä tämmöinen pseudonyymi annettu, että tämä ei nyt ole sen oikein, se ei kerrota, että mikä paikka se oikeasti on. Mutta kuitenkin on semmoinen
semmoinen paikka, pienehkä paikka, missä suurin osa ihmisistä on valkoihoisia, työväenluokkaisia ihmisiä, ja tämä on niin semmoinen alueellisesti semmoinen alue, mikä on aika lailla jäänyt niin jälkeen tässä taloudellisessa kehityksessä, että se on vähän semmoista niin alueellisesti syrjäytynyttä aluetta. Hän on siellä tutkinut näiden työväenluokkaisten perheiden kertomuksia siitä sosiaalisesta liikkuvuudesta. Mä en niin ymmärrä, että sen tarkoitetaan nimenomaan tämmöistä niin kuin, luokkanäkökulmasta liikkuvuutta. Ja hän tässä hyvin se niin kuin konkreettisesti menee siihen, että mitä hänen tutkimuksessa tämä positiointi tarkoittaa. Ja hän esittää myöskin semmoista kritiikkiä vähän siihen, että siitä huolimatta, että vaikka tämä positiointi ja tavallaan tämmöinen itsereflektiivinen niin kuin lähtemistapa tämmöiseen laadulliseen tutkimukseen, missä oikeasti niin kuin jokaiselta oletetaan sitä, että he pohtii, että mikä heidän suhde tähän tutkimuskohteeseen on, niin tosi monessa tapauksessa se on vähän sitten semmoinen litania, että sitä vaan niin kuin sanotaan vaan, että näin se on, ja sitten sinne kuitenkin puuttuu semmoinen analyysi, joka todellisuudessa auttaisi sitä lukijaa hahmottaa, että miten se oikeasti on vaikuttanut tähän tutkimusprosessiin. Tai sitten vaihtoehto on sitten semmoinen päiväkirja tyylinen, missä jaaritellaan sitä sun tätä tästä omasta taustasta, ja siinäkin puuttuu sitten semmoinen analyysi, että miten tämä oikeasti vaikuttaa. Muun muassa itse voin kertoa, että olen lukenut yhtä väitöskirjaa, missä tämä tutkija pitkät pätkät siinä itse väitöskirjassa pohdiskelee, että miten tähän tutkimustilanteeseen vaikutti se, että hän oli villasukat jalassa siinä. Niin ehkä tämä menee vähän silleen, se ei ole enää sitten kauhean hyödyllistä sen lukijan kannalta semmoinen asia. Mutta miten tämä niin kuin käytännössä sitten tapahtuu, niin mä niin kuin tykkäsin tässä artikkelissa tosi paljon siitä, että tämä Fox ottaa esiin semmoisen, että tämä tavallaan ei ole ikinä tämä tutkijan niin kuin suhde siihen tutkimuskohteeseen, ei ole ikinä semmoinen pysyvä ja semmoinen niin kuin staattinen. Et tietenkin aina se tutkimuskohde, niin me voidaan ihan niin kuin samalla tavalla, kun voidaan puhua jostain psykedelikulttuurista, että mikä ihme se sitten on. Ei ole varmaan mitään semmoista yhtä ainoita vastausta. On paljon ihmisiä, jotka käyttää psykedeliä, mutta ei identifioidu mihinkään tämmöiseen alakulttuuriin esimerkiksi. Ja niiden tutkimuksen osallistujienkin tavallaan se, että millaista tietoa heillä on tai millaisia kokemuksia heillä on, niin se on erilaista. Mutta myöskin tämä tavallaan aina tutkimus jollain tavalla niin kuin muuttaa sekä tutkija että sitä tutkimuskohdetta. Ja tässä siinä myöskin on semmoinen dynaaminen prosessi, missä myöskin nämä tutkimuksen osallistujat tai ne haastateltavat kyselee siltä tutkijalta, että kuka sä oikeastaan oot, miksi sä oot täällä, ja tavallaan kyseenalaistaa myöskin sitä tutkijan kykyä ja sitä hänen asemansa, että miten hän pystyy oikeasti ymmärtämään sen. Ja tämä on semmoinen prosessi, missä tutkija sitten kertoo, ja siinä tilanteessa muun muassa siitä on hyöty, jos hän on tietoinen siitä omasta taustastaan. Esimerkiksi kun tässä tilanteessa nämä kaikki oli, niin kuin, sekä tutkija oli lähtökohtaisesti työväenluokkainen, kuten nämä tutkimuksen osallistujat. Hän on myöskin niin kuin nainen, niin täällä oli tällaisia sekä miehiä että naisia ollut näissä haastateltavissa, mutta kuitenkin esimerkiksi niin kuin voi sanoa, että on niin kuin naisten kanssa ehkä jotakin yhteistä kokemuspohjaa siitä, että mitä on ollut työväenluokkainen nainen. Sitten toisaalta hän on englantilainen, nämä tutkimus kyllä sijaitsi Walesissa. Siinä tässä kuvaa hyvin, miten sitä tavallaan rakennetaan myöskin siinä tutkimuksessa sitä semmoista rajaa siihen, että mitä on olla walesilainen kansalliselta identiteetiltä, miten se eroaa siitä, että on englantilainen kansalliselta identiteetiltä. Eli hän tässä kuvaa sitä, että se, että hänellä on yhteistä kokemusta, niin se auttaa semmoisissa asioissa, kuten sen työväenluokkaisen taustan ymmärtäminen. Sitten toisaalta se ehkä luo semmoista rajaa tämän tutkijan ja tutkimuskohteen välillä semmoisissa tilanteissa, missä toiset ne on niin kuin eri tavalla kokee olevansa erilaisia kansalliselta identiteetiltä. Ja kuitenkin tämä juuri sinä niin kuin tämä puhut tämmöisestä kitchen table, tai niin kuin keittiön pöydän ympärillä tapahtuvasta positioinnista, missä nämä sekä tutkimuskohde että tämä tutkija itse osallistuu siihen. Ja tämä nyt, tosiaan jos ajattelee niin lähtökohdilta näihin kahteen edelliseen artikkeliin, tähän nyt on niin aika todellakin erilainen, että jos ajattelee omaa alaa antropologiaa, niin siellä pidetään nykyään jo ihan itsestään selvänä, että näitä asioita käsitellään. Siellä yleisesti ottaen nähdään myöskin positiivisena ja toivottavana, että on jonkinlainen tämmöinen kokemus,
kokemus sitä siinä tutkivassa yhteisössä olemisesta, muun muassa tietenkin perinteisessä kenttätyössä on saatettu vuosi tai vuosia jopa elää sen tutkittavan yhteisön parissa, jos ei ole niin kuin itse sieltä kotoisin, niin kuin nykyään aika monet on. Myöskin niin kuin antropologia koulutetaan sieltä alkuperäiskansojen keskuudesta ja muutenkin niin kuin muualtakin kuin sieltä semmoista perinteisestä akateemisesta ympäristöstä. Ja tavallaan nähdään, että se on hirveän tärkeää sitten tämmöisessä tutkimuksessa se, että nämä asiat tuodaan julkisesti esiin, sekä se on reilua niille tutkimuksen osallistujille. He saa tietää, mikä tämän tutkijan omat taustat, mikä hänen niin kuin kykynsä ymmärtää tätä tutkittavaa yhteisöä on, ja se on myöskin reilua sen lukijan kannalta, joka sitä tutkimusta sitten lukee, koska se antaa myöskin mahdollisuuksia nimenomaan arvioida tätä tutkijan kykyä suoriutua tästä tutkimuksesta ja tällaisista asioista. Eli tässä tavallaan tämmöisessä etnografisessa tutkimuksessa sitä ei nähdä ongelmana, sitä asiaa, että sillä tutkittavalla on tavallaan niin kuin oma kokemus sitä asiasta. Sitten jos psykedeelitutkimuksessa puhutaan, niin tähän menee sitten vähän hankalaksi, jos ajatellaan, että kuitenkin useimmiten niin kuin ne omia kokemusten hankkiminen on laitonta ja tavallaan ei niistä välttämättä halua ihmiset puhua, eikä välttämättä pysty. Ja sitten toisaalta, jos niin tieteen alalla odotetaan kuitenkin, että niistä asioista puhutaan niin kuin avoimesti ja tuodaan esiin nämä kaikki kokemukset, niin siitä tulee tällainen niin hankaluus myös tämmöisessä tutkimuksessa. Mutta kuitenkin se, että minkä takia mä halusin ottaa tämän esiin, niin just sen takia, että se näkee sen, että miten tämäkin kysymys siitä, että onko jostain kokemuksista niin haittaa vai hyötyä, niin se on hyvin myöskin, anteeksi, mä olen vähän kipeänä, mä rupean yskittämään, mutta kuitenkin tämä on tämmöistä tieteenalakohtaista, että myöskin tämä, miten tämä nähdään, ja ne ongelmakohdat sitten on ihan tosi eri paikassa. Tämä oikeastaan on se, mitä mä tästä artikkelista halusin sanoa, niin voidaan varmaan jatkaa nyt sinne kysymysten suuntaan sitten. Joo, kiitos. Kiitos Aila. Joo, tuli jonkun verran hyviä kysymyksiä ja kommentteja. Ehkä hieman tekisi mieleen, kun mennään sen enempää niihin, niin kysyä teidän mielipiteitänne siitä, että mitä äsken kuulitte toistenne esittelevän, ehkä erityisesti tämä oli yksi nimetön kysymys kommenttikin, että kiinnostaisi kuulla puhujien omat mielipiteet tai näkemykset aiheesta. Että jos nyt tässä kerroitte, että mitä näissä artikkeleissa on argumentoitu, niin vakuuttiko tämä erityisesti ehkä se, mitä toisilta ne kuulitte ja mitä itse luulitte, minkälaiseen lopputulokseen tai tämänhetkiseen ajatukseen olette päätyneet? Saanko mä aloittaa? Ole hyvä. No joo, tietenkin kun mun tausta on täällä antropologiassa, niin kyllä mä olen niin kokenut aika semmoiseksi vähän niin hämmentäväksi semmoisen ilmapiirin, missä keskustellaan siitä, voiko sitä asioista puhua. Totta kai mä niin ymmärrän sen taustan, mutta mä itse näkisin, että se olisi kauhean kiva, jos meillä olisi semmoinen täydellinen maailma, missä näistä asioista voisi puhua ja silläkin uhalla, että se vaikuttaisi jonkun näkemyksiin siitä tutkimuksen tai tutkijan luotettavuudesta. Mutta tosiaan se, mikä minua itseä niin kuin ehkä myöskin hämmensi näissä toisissa artikkeleissa, on se, että kuinka vähän siinä pohditaan sitä, että kuinka, millaisessa vuorovaikutuksessa se tutkija ja nuo tutkimukseen osallistuvat henkilöt on. Keskusteleeko he niistä tutkijan kokemuksista ja miten se mahdollisesti vaikuttaa siihen, millä tavalla nämä tutkimuksen osallistujat sitten toimii siinä. Joo, mä voisin vaikka jatkaa. No, mun mielestä tämä on todella hyvä, että tämän kaltaista tutkimusta tehdään ja kysymyksiä kysytään. Tämä tuntuu olevan tosi tärkeää ja etenkin niissä historiallisistakin syistä, että tosiaan psykedeeleihin liittyvä tutkimusohjelma on jo vähän niin kuin kerran kaatunut sen osittain sen takia, että tätä puolta asioista ei olla välttämättä hoidettu hirveän skarpisti. Ja mun mielestä se on itsessään tosi tärkeää tietoa, että niin kuin yleisön silmissä niin sillä voi olla vaikutusta siihen tutkijan itsensä uskottavuuteen, että mitä hän päättää tunnustaa. Ja erityisesti toi, että toi psykedeellisen kulttuurin assosioituminen erityisesti oli vaikuttavaa, niin se jättää väkisinkin sen kaltaisia kysymyksiä, että koska me ei eletä täydellisessä maailmassa, niin
minkälaisissa tilanteissa esimerkiksi tutkijan kannattaisi puhua tutkimuksestaan, että vaikka olisi tehnyt tosi hyvääkin tutkimusta, niin se ei silloin välttämättä ole esimerkiksi tutkijan tai sen tutkimustiivin intresseissä, niin puhu siitä sitten vaikka jossain psykedeellisillä festareilla, vaikka olisikin kutsuttu sinne puhujaksi, mikä tuntuu aika tärkeältä tiedolta. Ja toi, että ja se herättää myös sellaisia jatkokysymyksiä niin kuin siinä, että minkä takia tämä psykedeelliseen kulttuuriin assosioituminen koetaan negatiiviseksi, että tämän kirjoittajat, tai tämän ensimmäisen artikkelin kirjoittajat, minkä mä esittelin, niin näki, että se herättää henkiin tämmöisiä vanhoja stereotypioita siitä, että mitä psykedeelit on ja mitä niiden käyttäjät on. Mutta olisi ihan mielenkiintoista vähän niin kuin ymmärtää sitä lisää, että mitä se assosioituminen ihan oikeasti sitten näiden koehenkilön mielessä oikeastaan tarkoittaa. Ja sitten mitä tulee tuohon toiseen tutkimukseen, niin tämä, mä en ole ainakaan ennen kuullut, että kukaan olisi esittänyt asiaa ihan tuollaisella tavalla, että me voidaan ajatella, että innostusta on ikään kuin kahta mielekkäästi eroteltavaa lajia, joista toinen on ikään kuin sillä tavalla luonnollista innostusta, että tutkimus näyttää tosi hyvältä ja saadaan hyviä tuloksia, joilla innoissaan. Ja sitten vastaavasti sen kaltaista innostusta, mikä saattaa liittyä enemmänkin omiin tosi positiivisiin kokemuksiin, joka saattaa herättää sitten sen kaltaista innostusta, joka värjää sitä, että miten sen aihepiirin näkee. Ja se kysymys siitä, että koska psykedeelit voi tuoda mukanaan niin merkityksellisiä kokemuksia, niin on mun mielestä hyvä tuoda keskusteluun se, että omat äärimmäisen positiiviset kokemukset saattaa olla mahdollinen binooman lähde. Ja se on ehkä tuon artikkelin mun mielestä sellainen, tai tuon toisen artikkelin, minkä mä esittelen, semmoinen keskeinen pointti. Ja se, mitä toi Ailan esittelemä artikkeli ja Ailan kertomat asiat siitä herätti, niin oli etenkin se, että ehkä tarvittaisiin vähän enemmän, niin kuin just liittyen tähän, että miten nämä koehenkilöiden arvioinnit oikeastaan tapahtuu, niin jonkinlaista semmoista muuta kuin tilastollista tietoa. Vähän niin kuin, että millaisia ajatusprosesseja siinä on liikkeellä, että vaikkapa se tutkijan uskottavuus pystyy koehenkilöiden silmissä kärsimään, mutta se ei välttämättä ulotu siihen tutkimuksen laatuun koehenkilöiden silmissä. Niin kuin, että miten tuo ajatusprosessi oikeastaan tapahtuu? Olisi niin kuin tosi kiinnostavaa esimerkiksi tietää toi. Ja että toi tuollainen jotenkin ensimmäisen persoonan kokemuksellinen näkökulma suhteessa siihen, että mitä ihmiset ihan oikeasti sitten kokee suhteessa näihin tutkijoiden, miten ne asenteet ja ajatukset ja tunteet oikein käyttäytyy, niin jos tätä aihepiiriä haluaisi syventää tai ymmärrystä tästä aihepiiristä, niin tuollaisiin kysymyksiin ennen pitkää kyllä jouduttaisiin alkaamaan vastaamaan. Siinä ehkä se, mitä toi herätti. Joo. Kiitos tästä. Kemi hiukan tarttua tähän konferenssikysymykseen, mikä on mielenkiintoinen ottaa tätä yhtä artikkelia, että minkä verran saa tai olisi hyvä näkyä jotakin psykedeelistä. Sytyn ja Uupo Akademin yhteistyössä järjestettiin Psykedeelit 2021 konferenssi, ja Hufvudstadsbladet teki siitä jutun, niin he aloittivat juttunsa Nej, det finns inga laavalampori auditoriet. Ja tavallaan ensimmäinen asia, mihin ne kiinnittivät huomiota siinä, oli se, että täällä ei ole mitään tällaista psykedeellistä kulttuuria, että todellakin se on jotenkin. Ja varmasti, jotka on käyneet eri psykedeelitutkimuksen liittyvissä konferenssissa, niin tietää, että siellä on tosi eri määrissä todellakin on tällaista niin kuin, ikään kuin psykedeelikulttuuriin yhdistyvää sivuaktiviteettia tai jotakin visuaalista maailmaa ja muuta. Että se oli kyllä mielenkiintoista, että tämä oli tässä osana tätä tutkimusta, ja se nimenomaan sieltä niin kuin, jotenkin vahvemminkin nousi esiin. Joo, jotenkin mieli heittää vielä kommentti. Iikka oli kirjoittanutkin tuonne chattiin ihan samasta asiasta, mistä itsekin teki vielä mieli sanoa, eli siitä, että joillakin muilla aloillahan tällaisia samantyyppisiä ilmiöitä on tutkittu paljon selkeämmin. Psykoterapiatutkimuksessa todellakin on näin, että tulokset on parempia silloin, kun tutkijat ovat sitoutuneita juuri siihen terapiamuotoon, mitä tutkitaan. Että tavallaan kyllä se niin kuin siellä ainakin niin selvästi menee, että jos on vakuuttunut siitä ja kiinnostunut siitä ja muuta, niin sitten se näkyy myös tuloksissa. En tiedä, onkohan teillä kummallakaan onko tullut vastaan, että onko kukaan tehnyt yhtäkään tai mitään tutkimusta tästä tosiaan, että saako parempia tuloksia, jos uskoo vahvemmin psykedeeleihin tai jos on niitä omia kokemuksia. Itse en ole törmännyt vielä yhteenkään tällaiseen.
psykedelien kohdalla? Ylipäätään niin psykedelitutkijan tutkijoista on vaan se Langlitzin kirja ainoa, minkä mä tiedän. Ylipäätään enkä nyt kyllä muista yhtään, että oliko siinä. Joo, se voi olla, että tämä on vielä täysin tutkimatta. Ja ehkä se on, niin kuin saattaa olla haaste siksi, että voi olla, ainakin tällä hetkellä tuntuu siltä, että voi olla hankala löytää niitä tutkijoita, jotka eivät ainakin olisi tosi vakuuttuneita tästä asiasta. Oli sitten, ehkä heitä vielä löytyykin, joilla ei olisi niitä henkilökohtaisia kokemuksia, mutta tavallaan tuntuu, että kovin kriittisiä alan tutkijoita ei tavallaan ainakaan kliinisissä kokeissa hirveästi ole. Joo, mutta joo, otetaan kysymyksiä ja kommentteja. Iikka on laittanut useammankin kysymyksen, haluatko sanoa itse niistä jonkun tai useamman? Joo. Anssille tuo, mitä tarkoittaa, että tutkija ei ole uskottava, kun hänen omat, tai siis ne niin kuin tutkimuksen tulokset, että niitä pidetään luotettavina, niin mitä se itse asiassa tarkoittaa se tutkijan uskottavuus? Tuo on hirveän hyvä kysymys, ja mä mietin itsekin tätä artikkelia lukeessa, ja sitä, että miten se on mahdollista erottaa noin toisistaan ja saada eri tuloksia niiden välillä, niin se oli musta jokseenkin hämmästyttävää. Mutta kuitenkin sitä tutkija itsensä tosiaan arvioitiin 4 mittarilla, ammattimainen, uskottava, puolueeton tai vinoutunut, ja sitten hänen tutkimustaan mittareilla tosi virheellinen, tärkeä, merkityksellinen. Niin ilmeisesti on ihan mahdollista, että se psykedeelejä käyttänyt fiktiivinen tutkija niin saa siis alemmat pisteet siitä, että hän ei ole yhtä ammattimainen, uskottava ja puolueeton, ja hän on mahdollisesti enemmän vinoutunut kuin sellainen fiktiivinen tutkija, jolla näitä kokemuksia ei ole. Mutta sitten hänen tutkimusta ei kyllä välttämättä sitten arvioida. Ehkä tämä saattaisi liittyä siihen asiaan, että voi olla, että kaikki koehenkilöt, todennäköisesti suurin osa heistä, ei ole itse tutkijoita, joten heille on ehkä luonnollisempaa myöskin kohdentaa se arviointi semmoiseen ehkä, mistä se niin kuin, mikä ei suoranaisesti liity tieteeseen, eli tähän niin kuin tutkijaan itseensä. Ja sitten taas, että ehkä se kuitenkaan se ei ole ihan niin rankkaa se ikään kuin negatiivinen arviointi, että he lähtisivät niin kuin tekemään siitä tutkimuksesta sellaisia oletuksia, mihin heillä ei välttämättä ole oikein niin kuin mahdollisuuksia arvioida, että mitä hyvin sitä on tehty näin esimerkiksi. Mutta kieltämättä olisi niinku tosi kiinnostavaa tietää, että mistä tuo ero johtuu. Ja siihen tästä artikkelissa ei mun nähdäkseni ole oikeastaan niinku mitään vastauksia. Jotenkin ajattelisin, että niinku tiedettä tai tehtyä tiedettä arvioitaessa, niin se on niinku oleellisempaa se niinku metodit, että niitä arvioidaan. Metodit ja tulokset. Ehkä jotenkin tuollaisena niin kuin ihanteellisena tieteellisenä metodina, niin sillä ei olisi mitään väliä, että mitä se, kuka sen teki. Näin ehkä ainakin tutkijoille. En sitten tiedä, jos niin kuin jotenkin laajemmalle yleisölle sillä on väliä. Ja varmaan tässä psykedeelitutkimuksessakin sekoittuu aika paljon sellainen niin kuin aktivismi ja tavoitteellisuus, että se ei ehkä ole silleen, että mä tarkoitan tavoitteellisuutta sitä, että saattaa olla, että jonkun tutkimusorganisaatio, vaikka MAPS, niin niiden tavoite on saattaa MDMA lailliseksi, ei niin kuin lailliseksi lääkkeeksi ja niin kuin terapiamuodoksi, että niillä ei ole tavoitteena tutkia MDMAta silleen niin kuin avoimin kysymyksiin, vaan se on ikään kuin todistaa sen toimivuus. Niin ehkä sellaisessa tavoitteellisuudessa, niin tällä uskottavuudella on jotain merkitystä. Mutta jotenkin tutkijalle mä en näe, tavallaan mitä väliä, että kuka sen teki. Joo, hyvä pointti kyllä. Toi herättää ehkä sellaisen ajatuksen kanssa, että voisi nähdä, että se, miten se saattaa sitten näkyä yleisön silmissä, niin on se, että jos niin kuin luotettavaan tutkijaan ne odotukset on ehkä sitten enemmän sen kaltaisia, että hän pyrkii
kertoa asioista niin rehellisesti kuin hän osaa ilman sellaista omaa agendaa mukana. Että voisi tavallaan luottaa siihen, että sellainen superluotettava tieteentekijä, että sen kommunikaatio ikään kuin ei ole strategista. Niin voi ajatella, että sit jos tutkija nähdään vähemmän puolueettomasta ja se nähdään vinoutuneena, niin siihen, mitä hän sanoo, niin voidaan suhtautua sen takia suuremmalla skeptisyydellä, että ei tavallaan nähdä välttämättä, että hänen tekemässä tutkimuksessa olisi sinänsä vikaa, mutta nähdään tavallaan, että hänen ykkösintressi ei välttämättä ole se kaikista objektiivisin tiedon kerääminen ja jakaminen, vaan jonkin kaltainen vaikuttaminen, niin kuin vaikka just se, että saatetaan vaikka se MDMA jotenkin lailliseksi vaikka tutkimuskontekstin ulkopuolellakin. Jos mä saan vielä jatkaa, niin mä huomasin, että toi mun oletus siitä ihanteellisesta tieteestä on varmaan silleen jotenkin vanhanaikainen ja ehkä liittyy noihin Ailan mainitsemiin pointteihin, että ehkä sellaista kun niinku täysin jotenkin tutkijasta riippumaton tieto tai totuus, ehkä sellaista ei edes ole olemassa. En tiedä, haluatko Aila kommentoida tuohon? No joo, kyllä tietenkin varmaan osittain on sellaisia tutkimuskysymyksiä, millaisella tutkijan henkilöllä ei niin paljon ole merkitystä, mutta osittainhan tämä on sellainen keskustelu, mikä on vaikka jossain lääketieteen puolella vasta alkamassa. Että esimerkiksi jonkun verran keskusteltu siitä, että jos tutkija olettaa, että potilaat on miehiä, niin sitten esimerkiksi naisten oireita ei välttämättä havaita ja naisilla alidiagnosoidaan jotakin sairauksia. Että kyllä tämmöistä keskustelua tietenkin käydään muillakin tieteen aloilla. Ja mun mielestä se olisi ihan niin kuin terveellistä ehkä käydä jonkin verran enemmänkin ihan näiden perinteisten niin kuin laadullisten tutkimusten ulkopuolellakin tätä keskustelua, että millä tavalla ne tutkijan omat oletukset ja just se kokemusmaailma ja taustat esimerkiksi ihan jo lähtee niin kuin yhteiskuntaluokka, sukupuoli, tällaiset kysymykset, millä tavalla ne ihan oikeasti vaikuttaa tämmöisissä niin sanotuissa kovissa tieteissäkin siihen, ainakin siihen, että mitä kysymyksiä ymmärretään ylipäätään kysyä siellä tutkimusta tehdessä. Mulla oli monia muita kysymyksiä, mutta mä voisin pitää itse taukoa hetki. Joo, jatkaa muutkin vaan rohkeasti kysymyksiä ja kommentteja. Ehkä tekee mieli todeta tai kysyä ainakin mielipidettä, onkohan tässäkin ehkä sellainen alue, jossa näkyy ehkä hieman se, että psykiatritutkimus on ollut jollain lailla omassa kuplassaan tai hieman insulaarinen, kun jossakin muissa kysymyksissä tuntuu sieltä, että tiettyjä aiheita tai metodologisia kysymyksiä tai tämmöisiä kysymyksiä on kyllä käsitelty niin kuin muissa tieteissä aiemmin, mutta jostain syystä vielä tähän keskusteluun ja psykiatritieteen alalle päässeet ehkä sen takia, että tavallaan se tutkimus on lähtenyt liikkeelle rajoittuneesta joukosta, mutta nyt vasta ehkä valtavirtaistunut. Mitä tästä ajattelet? Ilmeisesti mulle oli tämä kysymys. Niin, ehkä ensisijaisesti. Joo, kyllähän se varmaan osittain siitä johtuu, ja sitten mä kanssa näkisin se, että tässä varmaan vaikuttaa myöskin se ne 60-luvun kokemukset kanssa, että ihmiset on ehkä varovaisempia ja kokee, että pitää ensin saada jonkinlainen työrauha, ja sitten voidaan ruveta oikeasti kriittisesti pohtimaan, että kyllähän mä uskoisin, että paljonkin psykedelitutkijat keskenään näistä asioista puhuu ja pohtii niitä, että eri asia on sitten se, että kuinka paljon niistä sitten halutaan silleen puhua siinä ihan siinä, jos kirjoitetaan vaikka artikkeli tai tämmöisessä niin kuin julkisessa tilanteessa. Joo, aivan. Joo, tämän yhden kysymyksen esittänyt henkilö taida olla enää mukana, mutta tosiaan tässä oli yksi, joka kysyi sitä, että mitkä olisi jäsenistössä kenties omia näkemyksiä siitä, miten voisi vähentää tällaista mahdollista positiivista harhaa, jos jollakin tutkijalla sitten on tällaisia kokemuksia. No, jos tähän on jotakin teillä kommentoitavaa, kommentoikaa vaan. Voin myös todeta, että tosiaan meillä on tulossa pari viikon päästä työpaja, joka käsittelee tätä teemaa ja vähän laajemminkin sitä, että miten kun tutkijan oma tausta ja omat kokemukset vaikuttaa heidän tutkimuskohteeseensa. Eli tosiaan yhdistyksen varsinaiselle jäsenille, tutkijoille ja opiskelijoille suunnattu työpaja tästä aiheesta tulossa pari viikon päästä, ja siitä tulee sitten vielä maanantaina viesti ja ilmoittautuminen siihen. Ehkä voidaan siinä vielä mennä tähän tarkemmin. Tuleeko tästä jotain ajatuksia ehkä siitä näkökulmasta, että jos nyt sitten tutkijalla on jotakin omia kokemuksia ja ne aiheuttaa sitä positiivista harhaa, niin miten sitä voisi estää tai vähentää tai varoa? No jos mä vastaan tähän.
Niin, mä näkisin, että kaikilla meillä on sellaisia asioita, jotka tuottaa sitä harhaa tutkimukseen, eikä täällä sellaista ihmistä olekaan, joka ihan täysin objektiivinen pystyisi olemaan kaikessa. Että mä näkisin, että se ratkaisu, jolla tätä voisi yrittää lähestyä, niin on se, että ensinnäkin tiedostetaan, että sellainen ongelma on olemassa tai sellainen haaste on olemassa. Ja en välttämättä näe, että sitä olisi just näissä olosuhteissa, kun emme elä täydellisessä maailmassa, niin että sitä olisi ihan välttämätöntä niin kuin julkisuudessa käsitellä tai vaikka niiden tutkimusartikkelien yhteydessä käsitellä, mutta se, että miettisi edes itse sitä, että on tällaisia kokemuksia tai sitten ei ole niitä kokemuksia, kumpikin varmasti vaikuttaa ja millä tavalla ne ihan oikeasti niin kuin itseään vaikuttaa. Että sen hyvin paljon kyllä näkee varmasti sitten, kun käytännössä tekee sitä tutkimustyötä ja just niin kuin tämä Folks-kuvasta ja semmoista niin kuin dynaamista suhdetta siihen tutkimuskohteeseen, missä se muuttuu, missä suhde koko ajan ja se muuttuu sitäkin kautta, kun nämä tutkimuksessa, jos on jotakin koehenkilöitä esimerkiksi tai niin kuin haastateltavia, jos on laadullista tutkimusta, niin se vuorovaikutus heidän kanssaan niin kuin kehittää sitä. Että jos siihen ottaa vaan itselläkin semmoisen avoimen suhteen, että mä nyt mietin tätä kriittisesti tätä avaisuudetta tähän asiaan ja näkee sen semmoisena dynaamisena prosessina myöskin siinä, niin kyllä siihen varmaan aika parempaan tulokseen ainakin päätyy kuin se, että jos ei tämmöistä prosessia ollenkaan kävisi läpi ja miettisi itse kriittisesti sitä omaa asemaa siihen tutkimuskohteeseen nähden. Joo. Mä olisin samoilla linjoilla kyllä ton suhteen, että toi jotenkin sen tiedostaminen, että ylipäätään on mahdollisesti ton kaltaista positiivista vinoumaa, niin on todella hyvä lähtöpistä kyllä lähteä liikkeelle. Ja ehkä vielä täydentäisin sitä jotenkin silleen, että jos tutkijalla on omia kokemuksia, niin mitä enemmän ne on vaikuttanut siihen, että haluaa tutkia kyseistä asiaa ja mitä ikään kuin, mitä enemmän on semmoista innostuneisuutta aihepiiriin siitä johtuen, että omat kokemukset on ollut niin voimakkaita, niin sitä enemmän syytä olisi jatkuvasti pitää mukana tavallaan olla erottelemassa niin kuin vähän sitä, että koska en mä myöskään sano, että ihminen siis saisi olla innostunut. Edes myöskään, että psykofarmakologisessa innostuksessa itsessään olisi välttämättä mitään väärää, mutta se, että pysyy niin kuin kartalla siitä, että mikäli huomaa, että on niin kuin innostunut aihepiiristä sen tai omien vahvojen kokemusta myötä, niin sitten pysyy samalla siitä, että mitä se data oikeastaan todella sanoo. Onko mä innostunut asioista tai semmoisista vaikka, tai kuinka varma mä oon semmoisista asioista tällä hetkellä, joista vaikka ei ole dataa, tai ei ole dataa vielä, tai dataa vielä kesken ja se on syntymässä, ja kuinka valmis mä oon korjaamaan mun omia käsityksiä, mikäli paljastuukin, että mä oon esimerkiksi arvioinut joitain asioita väärin tai on ollut liian innokas. Ja mitä tulee vielä semmoiseen omaan tutkimukseen, tai semmoiseen, niin mun mielestä semmoisen empiirisen tieteentekijän olisi aina tosi hyvä kysyä, että kuinka valmis ja halukas mä olisin falsifioimaan tämän, eli sen osoittamaan vääräksi, mitä mä voisin sen tehdä mahdollisimman hyvin, mahdollisimman rehellisesti silleen, että mä en tee semmoista tutkimusta, joka pyrkii jo lähtökohtaisesti vahvistamaan sen, mitä mä jo uskon, vaan kuinka hyvin mä pystyisin suunnittelemaan parhaan mahdollisen tutkimuksen, joka osoittaisi mun tämänhetkiset asenteet vääräksi. Se olisi mun mielestä sellainen tietynlainen upea standardi, mitä mä toivoisin, että empiirisen tieteen tekijät, etenkin tämmöisessä asioissa, jos vinoumariski on kohtalaisen suuri, niin olisi hienoa, jos semmoista näkisi noudatettava. Mä haluaisin ehkä tähän lisätä vielä sen, että ensinnäkin niin kuin se, että jos ajatellaan tämän tutkija, jolla ei ole psykedeellisiä kokemuksia, niin eihän sekään ole neutraali lähtökohta. Sekin on sellainen tausta, joka vaikuttaa siihen, miten hän näkee sen asian. Ja myöskin siihen pitäisi pystyä suhtautumaan kriittisesti kaikki, joilla on sellainen tilanne, että tutkii jotain kokemuksia ja itsellä sitten semmoisia ei ole. Mä näen, että se olisi ongelma, niin totta kai voi tehdä sillä tavalla tutkimusta ja näin. Mutta siinäkin se kritiikki. Ja sitten toinen on sitten se, että jos ajattelee sitä tutkimusprosessia, niin kyllähän sekin, että mikä kysymykset on asetettu ja millä tavalla se data tuotetaan, niin kyllähän siihenkin vaikuttaa ne tutkijan oletukset. Ei se ole pelkästään vaan, että se data tipahtaisi sellaisenaan taivaasta ja sitten sitä vaan analysoidaan mahdollisimman objektiivisesti, vaan myöskin se koko prosessi. Niin siihenkin vaikuttaa ne meidän taustaoletukset. Joo, kiitos. Hyviä kommentteja ja ehdotuksia ja on helppo yhtyä. Täällä on nimettömältä osallistuu tätä kysymys vielä tähän
Anssin ensimmäisenä esittelemä artikkelia kohtien, oliko siinä ajateltu jotenkin henkilöiden sykelikokemuksia sen mukaan, oliko ne ollut positiivisia vai negatiivisia, eli olisiko sillä sitten eroa, että miten suhtaudutaan tutkijoiden omiin sykelikokemuksiin ja niiden vaikutukseen tutkimuksen tekemiseen, jos ne omat kokemukset on positiivisia ja negatiivisia. Mä puhun tässä ehkä siitä näkökulmasta, että joko on jotain kokemuksia tai niitä ei ole. Olisi ne kaksi positiivia, mutta tietysti voi olla myös sellainenkin lähtöpositio, että on jotain todella negatiivisia kokemuksia. Joo, kysymys on mun mielestä tosi hyvä ja toi menee just vähän siihen, mitä mä olisin kaivannut, että oltaisiin tehty enemmän, eli tai mitä toivottavasti tulevaisuudessa tehdään enemmän, eli lähdettäisiin kartoittaa vähän sitä, niin kuin, miten se ajatusprosessit ja tunnedynamiikka oikeastaan näissä ihmisissä arvioinneissa käyttäytyy, koska tuossa kyseisessä tutkimuksessa erottelu ei oltu tehty, että se oli ainoastaan binäärikoodattu niiden tulosten kanssa sillä, että joko sitä kokemusta oli tai sitten sitä ei ollut. Ja se on totta kai aika karkean tason mittari, että on kyseenalaista tietysti, että kuinka paljon siitä voi loppujen lopuksi päätellä, ja siitä ei ainakaan tuon tutkimuksen puitteissa voi sanoa mitään, että mikä niiden kokemusten laadullisen eron vaikutus on ollut tuohon arviointiin, mutta kysymys on mun mielestä kyllä tosi hyvä. Joo, tekin mielen nostaa tätä chatista Janin kommentti siitä, että esimerkiksi alkoholistit saa parasta apua kokemusterapiassa, joka perustuu avoimuuteen, rehellisyyteen. Vaikea kuvitella, että hyviä tuloksia saataisiin potilastallisessa ilmeisesti psykeliavustaisessa terapia on tarkoitettu, jos vuorovaikutus ei ole rehellisen avointa. Että siinäkin voi ajatella tällaista avoimuusaspektia toki, että onko tosiaan tärkeää sen vaikka terapeuttisen suhteen avoimuuden kannalta, että potilas ainakin sitten tietää, että onko terapeutilla sitten tällaisia kokemuksia. Haluatko Iikka vielä jatkaa? Sinulla oli pari kysymystä myös, jotka liittyy tähän terapiateemaan. Haluatko kommentoida siitä jotain? Joo. Niin, että miten psykedeelien käyttö vaikuttaa niitä tarjoavan terapeutin uskottavuuteen? Tuli noista artikkeleista mieleen. Mitä ajatuksia? Uskaltaako jompikumpi ottaa kantaa, miten on terapeuttien kohdalla? Varmaankaan monesti lääkärin ei ajatella, että hänellä olisi tarvitsella kokemusta lääkkeestä, joita hän määrää, mutta toisaalta psykoterapeutit on kaikki käyneet läpi psykoterapian. Että tässä on aika mielenkiintoinen ero. Jep. Mä sanoisin, että toi on monimutkainen kysymys, sillä niin kuin helppo kysyä ja vaikeampi vastata. Osittain liittyen siihen, että kontekstit saattaa olla niin kirjavia tällä hetkellä liittyen esimerkiksi siihen, että minkälainen tämä terapeutti on, että puhutaanko me nyt niin kuin jonkinlaisesta kliinisen koulutuksen saaneesta psykoterapeutista, jolla on niin kuin jonkun verran omia kokemuksia, mutta joka on niin kuin tosi, sanotaan niin, että ylipäätään pätevä terapeutti, niin se voi olla aika erilainen kysymys kuin se, että miten tulisi suhtautua vaikka sellaisen ihmisen, jolla on sen kaltaisia uskomuksia psykedeelistä, vaikka että ne on niin kuin, ainoastaan absoluuttisen hyviä ja niissä asuu sellainen henki, joka haluaa ihmiselle ainoastaan hyvää ja jos jotain niin kuin ikäviä kokemuksia tuleekin, niin se johtuu sitten vaan ihmisten omista vastustuksista ja tämä terapeutti niin kuin kyllä tuntee sitten taas, mitä sellaisiin puututaan. Että mä niin kuin näkisin, että se liittyy aika paljon siitä, että mikä se konteksti on, mistä se terapeutti tulee ja tavallaan mitä kaikkea muuta tähän liittyy kuin ne psykedeelit. Et mun mielestä siinä ei ole mitään syytä, miksei niin kuin psykedeeli itse käyttänyt terapeutti voisi olla aivan yhtä uskottava tai jopa sen kokemuksen myötä uskottavampi kuin sellainen ihminen, jolla ei näitä kokemuksia ole, ainakin mikäli hän olisi harjoittamassa psykedeeliterapiaa. Niin, mutta se, että miten toi tulee tulevaisuudessa sitten näkymään esimerkiksi laajalle yleisölle, niin on sitten vielä niin kuin ihan toinen kysymys. Niin kuin, mä en halua mitenkään väistää tuota kysymystä, mutta mä huomaan, että toi yksi kysymys vähän leviää mun mielessä niin kuin moniksi erilaisiksi yhteenliittyviksi kysymyksiksi, mikä tekee tuosta niin kuin tosi vaikean vastata suoraan. Mä huomaan tuon kysymyksen, että niin, että terapeutin uskottavuus, niin no, kai sillä on jotain, tai on sillä oma vaikutuksensa sitten niin kuin, siihen
toimivuuteen, mutta ehkä terapeutin pätevyyteen on semmoinen yleisempi kysymys, mitä esimerkiksi psykedeeliterapiakoulutusta tarjoavat ja sellaisia suunnittelevat niin kuin, puntaroi. Se vallitseva käsitys on, että se niin kuin lisää niin kuin osaamista. Ainoa pointti, minkä mä oon kuullut sitä niin kuin omaa käyttöä vastaan, on, että se omat kokemukset saattaisi jotenkin ohjata liikaa olettamaan, että tietää, mitä toinen kokee tai on kokenut. Että se oma kokemus jotenkin, että sitä samaistumispintaa hakisi myös silloin, kun sitä ei ole. Että tulisi jotenkin ikään kuin, että ihminen tai terapeutti pysyisi enemmän tällaisena niin kuin senimäisenä beginner's mind -asenteella, jos sillä ei ole sitä omaa kokemusta. Mutta ainoa pointti siihen, että miten se voisi heikentää pätevyyttä, suurin osa muista argumenteista on kyllä sitä puoltavia, että oma käyttö olisi hyödyllistä. Jatkaanko näitä mun kyssäreitä vai? Miten sitä tehdä? Vaan vielä, jos on kysyttävä ja kommentoitava. Joo. No tästä terapiasta lisää, että moni, tai sanotaan nyt ainakin joskus, psykedeeliterapeutiksi haluaa sellaiset, joilla, tai että se saattaa lähteä liikkeelle sellaisesta, että on ollut itsellä terapeuttisia kokemuksia, on kokenut jonkun niin kuin muutoksen kärsimyksessä. Ja se on sitten niin kuin motivaatio, että ok, musta tulee tyyppi, joka tarjoaa näitä kokemuksia myös muille. Niin. Ajattelin, että mitä, onko teillä tuohon liittyen jotain ajatuksia? Onko tuossa lähtökohdassa hyötyjä, entä haittoja? Niin, miten on, jos se keskeinen motivaatio lähteä tällaiselle uralle on tosiaan oma terapeuttinen kokemus, niin mitä ajatuksia se herättää? No, mä sanoisin, että se on vähintäänkin todella ymmärrettävä motivaatio, jos on kokenut niin kuin jonkun vaikuttavan kokemuksen, mikä on ollut jotenkin elämää mullistava ja muuttava, ja tulee sellainen tunne siitä, että tätä haluaisi jakaa muidenkin kanssa, että tämä saattaisi olla hyväksi myös tosi monille muille ihmisille, niin oli se juttu mikä tahansa, niin ei ole musta mitenkään yllättävää, että se johtaa motivaatioon, että haluaisi niin kuin jakaa sitä, ja ei se mun mielestä ole sinänsä niin kuin missään nimessä huono motivaatio perusta, että on kokenut semmoisen kokemuksen. Siitä voi ainakin tulla semmoista etua, että on omakohtaisesti kokenut, että millaisia muutosprosesseja psykedeelit voi käynnistää, ja toivottavasti on onnistunut navigoimaan niiden lävitse, niin on myös tietotaitoa siitä, että mitä se voi olla. Se ehkä, mikä siitä voi tehdä, tai mitä haittaa siitä voi olla, niin ehkä se sen tunnistaminen, että ihmiset voi olla tosi erilaisissa paikoissa elämässä ja kaikki ei välttämättä ole vaikka valmiita käymään läpi sellaisia muutosprosesseja kuin mitä vaikka se terapeutti on itse joskus käynyt. Ihmisillä voi olla hyvin erilaisia uskomuksia, erilaisia arvoja. Ja sitten jos se terapeutti vaikka ajattelee, että ne arvot, mitkä nyt hänellä on, niin on tavallaan ne oikeakaltaiset arvot, joihin toistenkin pitäisi muuttua ikään kuin niitä kohti, niin se voi aiheuttaa konfliktia. Joillain ihmisillä saattaa niin kuin hyvinkin olla se, että se mitä he kaipaa, niin on enemmänkin joku oireenmukainen hoito tai joku sellainen, mikä ei samalla tavalla laita arvioimaan elämää tai itseyttä tai ylipäätään elämän perustoja samalla tavoin uusiksi. Tulee mieleen ehkä se, että on niin, voi olla useita erilaisia reittejä siihen, miten ihminen voi muuttua tai etenkin, että miten ihminen voi toipua vaikka mielenterveysongelmista, koska kaikilla se reitti ei välttämättä ole sellainen. Joillekin se voi hyvinkin olla se, että lisää vaikka riittävästi unta ja ravintoa ja liikuntaa elämään. Ja tuollaisten nyanssien näkeminen, että miten erilaisia ihmiset on ja miten erilaisia ihmisten tarpeet voi olla, niin saattaa sokaistua, jos ajattelee, että
vaikka että se psykedeellinen kokemus ja jotenkin vaikka sen integrointi on niin kuin ratkaisu ihan kaikkea. Mutta ehkä tämä menee just siihen, että miten paljon sillä terapeutilla on sellaista ymmärrystä ihmiselämästä laajemminkin kuin niihin psykedeleihin ja niihin kokemuksiin liittyen. Musta tuntuu, että on sellainen aihe, mistä voisi puhua pitkäänkin, mutta mä taidan kuitenkin nyt lopettaa tähän. Joo, kiitos. Ikkakin kysyi hieman samasta teemasta, niin itsekin mietin tätä ehdotusta siitä, että että tutkimusryhmissä olisi hyvä olla mukana ihmisiä, jotka ei ole käyttänyt psykedeelejä tai tavalla varmistua siitä. Ja ihkeelle sitten tässä kysymys siitä, että minkälaisia tietoja olisi hyvä taustasta kuvata ainakin siihen liittyen se, että mitä ajatuksia sulla Anssi tästä herää, että jos tällainen olisi tavoite, onko tällainen sun mielestä tavoiteltavaa, että mukana olisi selkeästi henkilöitä, jolla ei ole mitään tällaista taustaa, ja jos on, niin mitä se tarkoittaisi tavallaan tälle avoimuudelle tai tavallaan mihin se sitten johtaisi? Toi on kyllä hyvä kysymys. Ainakin sen kanssa olisi tosi tärkeää varmistaa, että ne ihmiset, jotka ei ole näitä psykedeelejä käyttänyt, niin on kompetenssiltaan ainakin sit samaa tasoa kuin nämä muut ryhmän tutkijat, että se niin kun ei vaikuta siihen arviointiin, että vaikka heitä on vedetty vähän niin kuin oman tutkimusalueen ulkopuolelle ihan vaan siitä syystä, vaikka he ei ole niin kuin käyttänyt psykedeelejä. Toki tuossa tulee kysymyksiä siitä, että johtaisiko sitten vaikka semmoisten ihmisten suosimiseen jossain tilanteessa, jotka ei ole käyttänyt psykedeelejä. Tai toi niin kuin, tuossa voi olla, että nuo haasteet on lähinnäkin käytännöllisiä sillä niin kuin, että enemmänkin kuin teoreettisia tai filosofisia. Se saattaisi johtaa toki siihen, että tai minun on oikeastaan aika vaikea ottaa kantaa siihen, että kuinka paljon sillä loppujen lopuksi olisi väliä. Toivottavasti niiden ihmisten, koska siinä on kuitenkin se, että vaikka ihmisillä olisikin omia psykedeelikokemuksia, niin voi kuitenkin olla, että ihmisillä on silti erimielisyyksiä niiden suhteen. Niin ne voi olla innokkaita kyllä, mutta ehkä innokkaita vähän eri tavoilla, ehkä vähän eri asioista. Ja toivottavasti sekin riittäisi niiden binomien korjaamiseen ainakin jossain määrin. Mutta sanotaan niin, että ei se mun mielestä missään nimessä olisi ainakaan haitaksi, mutta sitten on ehkä kyseenalaista, että kuinka intensiivisesti vaikka siihen tulisi käyttää resursseja, tai olisiko se sitten joku semmoisen tutkimuksen objektiivisuuden suurikin mittari, että siellä nyt on näin ja näin monta ihmistä, jotka ei ole psykedeelejä käyttänyt, niin on tosi vaikea sanoa. En mä itse pitäisi sitä mitenkään, niin että se olisi yksinään ainakaan mitenkään hirveän suuri objektiivisuutta lisäävä standardi, vaan toivottavasti tuohon tutkimuskenttään löytyy myös muita tapoja korjata noita binoomia. Hyvä. No voisin tähän vielä sanoa, että ihan niin kuin näin tämmöisen en-terapiatutkimuksen, vaan niin kuin ihan muuten vain empiirisen tutkimuksen näkökulmasta, niin kyllä minusta niin aina se semmoinen diversiteetti on tietenkin hyväksi, että on monenlaisista lähtökohdista olevia tutkijoita. Mutta jos ajattelee nyt ihan tämän tutkimuksen uskottavuuden ja tämmöisen objektiivisuuden kannalta, niin kyllä minusta tärkeämpää olisi se, että jokainen tutkija, että onpa niitä kokemuksia tai ei, niin kävisi läpi sen semmoisen oman refleksiivisen prosessin siinä, että miettisi, mitä se oikeasti vaikuttaa se oma tausta ja myöskin niin muut tämmöiset taustatekijät, ei pelkästään se psykedeelikokemukset, vaan niin kuin just tämä jo mainitut sukupuoli, yhteiskuntaluokka, esimerkiksi mahdollisesti suhtautuminen johonkin hengellisiin kysymyksiin ja tällaiset. Ihan sitä alusta asti, että miten ne tutkimuskysymykset asetetaan ja sitten siihen analyysiin, että miten me tulkitaan sitä aineistoa, mitä saadaan. Joo, tähän on muuta helppo yhtyä ja ajatuksen siihen muutenkin, että ainakin mitä tarvitaan psykedeelitutkimuksia on tosiaan laajempia, monipuolisempia tutkimusryhmiä, enemmän niin kuin alojen välistä toimintaa. Ja ehkä sinäkin siis mielellään myös sitä, mitä jollakin tieteellä nähdään paljonkin, on tällaista adversiaalista yhteistyötä, että ihmiset, jotka ovat lähtökohtaisesti hyvin eri mieltä, tai olla vaikka eri suuntaisia odotuksia jostakin hypoteesta tekevät tutkimuksen yhdessä, ja katsotaan, että mihin suuntaan se kallistuu. Tällainen terve kriittisyys vastakkainasettelukin voisi olla ihan hyvä. Joo.
Jos ei mitään enempää tässä vaiheessa tule kenellekään mieleen, niin kiitos kovasti Ailalle ja Anssille hyvin mielenkiintoista alustuksista ja kiitos hyvistä kommenteista myös osallistujille. Lopetellaan tältä päivältä. Tosiaankin yhdistyksen varsinaiselle jäsenille, tutkijoille ja opiskelijoille tulee vielä tietoa siitä pari viikon päästä olevasta työpajasta, vähän samoista teemoista, ja seuraava varsinainen webinaari on tulossa 28. helmikuuta. David Yeadon, Johns Hopkins yliopiston apulaisprofessori, puhuu silloin webinaarissa. Hän on rikostunut omien sanojensa mukaan tutkimaan sellaisten mielentilojen kuin muuntuneiden tietoisuuden tilojen mittaamista ja kokeellista manipulaatiota. Näin hän itse kuvaa. Olen muun muassa puhunut paljon sykelitutkimuksen etiikasta ja metodologiasta ja mystisistä kokemuksista ja muusta sellaisesta. Lisätietoa tulee vielä siitä. Kiitos kaikille osallistujille ja oikein hyvää illan jatkoa. Moi moi!